Tällä videolla me seikkaillaan Pohjois-Norjassa. Sitten ajettiin lauttaa ja tää vie meidät kohti Narvikkia. Tästä läheltä Narvikkia ja kohta sitten matka jatkuu kohti Seniä. Jospa tuo kelikohta tuosta vähän paranisi. Sääennuste ainakin näyttää hyvää. Pienet tortillat tähän väliin. Katteltiin justiin tuossa, että aika kalliita nuo parkkipaikat tuo Senialla, mutta ei siinä auta kuin mennä. Rupesaan se näyttää vähän vakuuttavammalta. Lähdetään kohti Hesteniä. Siihen heitettiin autoja. Lähdetään sitten katselemaan, mistä toi reitti tonne lähtee. Ollaan löydetty tää Hestenin aloituspiste ja ruvetaan nousee. Mä kuvasin näköjään äsken noita nukkuvia pyöräilijöitä tossa, mutta ei se mitään. Taas korkean paikan kammosta kun ajatella. Nyt on kyllä aika ekstriimi tämä. Niin, tuo me oltiin äsken. Nyt me ollaan tässä. Niin. Mä mentiin hankalampaa reittiä vaan ylös. Täältä nyt paljon helpommin pääsee alaskin. Päästiin Hesteniltä nyt alas tänne autolle ja ollaan nyt näköjään lauttajonossa Sommeroille. Toi nukkuminen nyt jäi kokonaan. Täällähän on jo päivä, niin ei muuta kuin jatketaan matkaa. Päästiin oikein kunnon risteilylle. Tää on vähän vanhempi alus.
on vähän kylmää. Tältä sommaroistakin löytyi huoltopiste. Ja tää on tosiaan ilmanen. Nyt löydettiin tältä sommaroista vielä hienompi ranta. Keli ei vaan niin hieno, mutta näissä maisemissa sekään ei haittaa. Ajeltiin nyt Tromssaa ja täällä nyt väännetään pizzaa sitten tämmöisestä keelitonnikalasta. Muistuttaa vähän jotain kissan ruoalta, mutta eiköhän se siitä. Kompensoija se ananaksella. Tärkeä kysymys, kuuluuko ananaspizzaa, mutta kuuluuko persiliina? Sitä vähän hujahti ton. Entä keelitonnikala? Meidän piti 3 tuntia odotella, kun tie oli poikki, mutta nyt päästiin vihdoin perille. Täällä on onneksi aina välistä noita oransseja merkkejä, niin tietää, että on oikealla polulla. Nyt päästiin tuosta vesistöä yli ja nyt jatketaan tätä kivikkoa pitkin tuonne vesiputoukselle. Täällä me vaan mennään Paueldalenin luonnonsuojelualueella. Juhannuspäivänä. Se olisi sitten viimeinen stoppi täällä Norjan puolella, ennen Suomen rajaa. Ja meidän 3-viikkoinen Norjan reissu tuleekin sitten päätökseen, mutta seikkailut jatkuu. Joten seuraaviin seikkailuihin, moikka! Moikka! Ei tullut lohtaa tällä kertaa, mutta ehkä ensi kerralla parempi kala onni. Tai sit oli vaan liian iso toi joki tossa, mikä virttaa.